Sinun sylissäsi silmäni avasin. Ensi henkäykseni päästin. Palavasti sinun sylissäsi rakastin. Muistot kauneimmat säästin. Nyt on aika meidän jokaisen muille maille matkustaa. Vapaudesta huokaillen. Mantujen ja ajantaa. Suomen kaunista muistoa kunnioittain. Petteri. Hei, mä olen Marjatta. Mä synnyin vuonna 1953 ja mä halusin onnitella tätä äskeistä vuoden 75 mallista kaveria, joka puhui, kun mä tulin jo hautajaisiin suoraan mun oman tyttäreni 75-vuotis, eli siis 40-vuotis syntymäpäiviltä. Ja kun hän syntyi vuonna 1975, silloin oli kaunis kesä, hän syntyi syyskuussa. Ja meidän Finlandia-talon edessä liehui kaikkien etykokoukseen osallistuvien maiden liput. Se oli aina niin mieltä ylentävää ajaa siitä ohi ja ajatella, että Suomi on panemassa alulle maailman rauhaa, joka tästä vaan leviää ja vahvistuu. Ja nyt me ollaan tässä. Me haudataan meidän omaa hyvinvointivaltiota ja meidän kehitysyhteistyötä tässä pikkuarkussa. Ja mä en ymmärrä, miten tähän on voitu tulla. Silloin kun mä synnyin, enkä mä oppinut kävelemään, niin parhaat Suomen kirurgit 1950-luvun puolivälissä leikkas mun lonkkani ja mä opin sitten joskus 3-vuotiaana lopulta kävelemään ja on pystynyt kävelemään tuonne 90-luvun lopulle ennen kuin piti ruveta ottamaan tämmöisiä apuvälineitä käyttöön. Jos mä olisin silloin syntynyt Intiaan, enkä olisi oppinut kävelemään. Muutahan olisi isketty kirveellä poikki kokonaan ainakin yksi jalka tai käsi, että mä olisin sit paremmin saanut kerjättyä kadun reunassa, enkä takuulla olisi enää hengissä. Ja niinhän Intiassa tapahtuu tänäkin päivänä. Ja nyt me halutaan, että meillä alkaa tapahtua näin. Kiitos rakas hyvinvointivaltio. Olisimme tarvinneet sinua vielä. Epärauhassa. Anni piti jo sanoa, että kun piti syöttää sukuni ja synttäreillä, niin kun on työttömiä opiskelijoita näin jälkipuolella, niin mulla ei ollut varaa kukkia, mutta mä laitan tämän ammatillisyyteen mielenosoitusta. Saamani ilmapallot siinä kunnossa, minkä hyvinvointivaltiokin on joutunut siitä, kun se olisi leijonut ilmassa.